Mä oon Jussila Juuso ja ollaan nyt täällä JJ-lihan tilalla. Meillä on Lapin lehmä, sonnipoikia kasvatettu, eli Pohjois-Suomen karjasonne ja sonneja on pääsääntöisesti ja sitten on kyyttösonneja kans ja muutamia Länsi-Suomen karjasonneja on kans. Ja kaikki on alkuperäiskarjaa meillä mitä on täällä. Eläimiä on tällä hetkellä noin 90, että sinne 90 pyörii eläinmäärät ja peltoa 140 hehtaaria viljelyssä ja sitten kokonaispinta-alassa 170, että loput on sitten luonnonlaitumia ja muita perinnebiotooppeja. Meillä tämä ruokinta perustuu heinään eli karkearehuruokinta, että meillä ei käytännössä käytetä ollenkaan väkirehuja ja viljaa, että kivennäiset on ja tosiaan heinä. Väkirehua annetaan niinku kesällä, kun eläimet on laitumella ihan vaan sillä niinku makupalloina, että niitä pystytään käsittelemään siellä, ne tulee ihmisen luokse, että saadaan syksyllä pois. Koska tavallaan kesytetään sillä väkirehulla, että sillä ei niinku ruokinnan kannalta ole merkitystä meillä ollenkaan. Meillä laidunnus alkaa kesäkuun puolen välin paikkeilla, että riippuu vähän miten lintujen pesinnät ja nämä säädökset niihin vaikuttaa, kun meillä on perinnebiotooppeja ja rantalaidunnusta. Niin niissä omat säädökset sitten on, mutta käytännössä kesäkuun puolesta välistä syyskuun loppuun, lokakuun puolen väliin, johonkin sinne asti on, riippuu kesästä ja sitten laitumesta, että, ja tietenkin eläinmääristä mitä laitumilla on ollut. Että pääsääntöisesti aika pitkä se laidunnuskausi. Eli säilöryhmällä korjataan itse, että meillä on siihen vaadittava kalusto kaikki itselle ja kaksi rehusatua tehdään ja sitten on jonkun verran on sitten viljoita, mistä tehdään koko viljasäilörehu, että pyöräpaaliin paalataan kaikki rehu meillä. Nyt mitä me on 2015 vuodesta asti pietty näitä eläimiä, eikä yhtään kertaa tarvinnut lääkitä, että silleen nämä alkuperäiset rodut on ainakin meillä ollut tosi terveitä ja varmasti osittain vaikuttaa tämä ulkokasvatus ja laidunnukset sun muut siihen, että ei ole tarvinnut lääkkeiden osalta paroaikoja pelätä eikä niitä laskea. Eli meille tulee vasikat 3 kuukauden ikäisenä ja meillä sitten kasvatetaan ne niin kuin loppuun asti, että keskimäärin meillä lähtee teuraaksi sanotaan 20-25 kuukauden ikäiset ja kaikki alle vuoden ikäiset vasikat, sonnit laiduntaa, että sitten niin kuin pyritään siihen, että kaikki on laitumella, mutta sitten niin kuin kesäaikaa jonkun verran jätetään tähän ulkotarhaa sitten noita, mitkä lähtee teuraaksi, että ne ei ole sitten laitumella, että on helppo se logistiikka järjestää sitten. Meillä nuoret sonnit, mitkä on tässä nyt etualalla lisätetty, niin näille on ruokinta sieltä paalisilippurilla, ruokitaan tähän pöydälle ja sitten isommat sonnit on tuolla omassa porukassa, niin siellä on paalihäkkiruokinta, että sinne viedään paalihäkkeihin kokonaiset paalit, että ne syö sitten siellä. Ja semmoinen ero, että rehussa itsessään ei ole mitään eroa, että samanlaista tavaraa saavat kaikki. No meillä tosiaan kun luomuruokintaan niin ehkä eroaa meidän tilan kohdalta ainakin silleen, että meillä on tosiaan vaan se säilörehu. Ei sitä ole niin voimaperäistä se ruokinta. Toki siinä on rotuukin on, että ei alkuperäiskarja niin voimakkaita rehuja tarvittaa. Päiväkasvuja meillä on seurattu sen verran, mitä on teuraaksi mennyt, että jotain 300 grammaa luokkaa on ne päiväkasvut, että aika merkittävä ero valtarottuihin ja oletikin liharotuisiin. Mutta hittaasti hyvää tullut. Elikkä ruhopainot on ollut jotain 200-300 kiloa. Että silloin toki riippuu sitten, onko se 20 kuukauden vai 25-30 kuukauden ikäinen eläin. Siinä on niin loppupäässä nämä alkuperäiskarjasonnit kasvaa
suhteessa vähän enemmän sitten. Pikkusen pitempi se kasvatusaika, niin saadaan sitten sitä ruokapainoa. Luomussa nyt on jonkin verran enemmän paperihommaa, mitä tavanomaisessa puolessa. Ja tietenkin luomuvalvonnat ja tarkastukset siihen, mutta nyt kun on oltu pian 5 vuotta itse siinä, niin en pidä sitä kovin suurena työnä siihen, että aika yksinkertaista ja simppeliä, että ei varmasti kenellekään ole ongelma se paperihomma siinä. Meillä alun perin lähdettiin luomuun ihan taloudellisista syistä, että ruvettiin katsoa, kun ei ollut eläimiä vielä, että miten saataisiin maksimoitua peltotuet ja kaikki tukipuoli, niin silloin lähdettiin luomuun ja tosiaan niin taloudelliset syyt oli silloin, mutta kyllä täytyy sanoa, että on muuttunut ajatukset, että enää ei ole pelkästään taloudelliset syyt, että tosi mielenkiintoista tämä luomuhomma ja sitten toisakseen se, että ei ainakaan lannoitteiden hinnat noussut 3-kertaiseksi nyt, mitä on tavanomaisella puolella, että ei sillain tunnu pahalta.